Pyhä henki on meidän lohduttaja siinä murheessa. Sen takia on tärkeää surra pyhän hengen kanssa, eikä yksin. Koska jos me surraan ilman pyhää henkeä, ilman hänen läsnäolonsa, niin me tullaan joutumaan siihen toivottomuuden tilaan, missä me koetaan, että meillä ei ole mitään toivoa. Meillä ei ole mitään ulospääsyä. Me ollaan täysin yksin ja siinä vaarana on se, että me sairastutaan masennukseen ja joudutaan jopa kääntymään psyykelääkkeiden puoleen, koska sitä surusta tulee niin syvää, eikä me saada siihen sitä lohdutusta, mikä on niin äärimmäisen tärkeää. Että pyhän hengen läsnäolo ja kääntyminen hänen puoleensa sen tuskan keskellä ei sulkemaan Javea pois siitä tuskasta, vaan kutsumaan hänet siihen sisälle ja tekemään hänestä siinäkin asiassa hallitsija valtaistuimilla, eikä niin kuin vetäytymään siihen irti ja kääntymään itsensä ja kääntymään siihen itsekeskeisyyteen, joka johtaa pahimmassa tapauksessa itsesääliin ja uhrimentaliteettiin, joka on itsekeskeisyyttä, joka on sitten epäjumalan palvelusta, joka johtaa vain siihen, että me ollaan kirouksen alla. Että me ymmärretään, että vaikka se tuska on hirvittävä ja vaikka me tunnetaan, että me ollaan ihan yksin siinä, että me opitaan siihen, että me kutsutaan Jave siihen ja me ollaan hänen kanssansa siinä, koska silloin hän pystyy meitä lohduttamaan ja hän myöskin pystyy lähettämään ihmisiä lohduttamaan meitä. Että me päätetään luottaa siinäkin tilanteessa, vaikka meidän tuska olisi kova, että hän on rakkaus ja hän on hyvä meitä kohtaan ja hän tahtoo armahtaa ja auttaa siinä tilanteessa ja nimenomaan lohduttaa. Johannes 15.26 sanoo, kun puolustaja eli lohduttaja, esirukous, neuvonantaja, vahvistaja, valmistaja, kaikkia näitä nimiä käytetään pyhästä hengestä, tulee, jonka minä lähetän teille Isän luota, niin hän, totuuden henki, joka lähtee Isän luota, todistaa minusta. Kaunis kuva pyhän hengen tehtävistä. Ja kun me opitaan niin kutsua pyhä henki mukaan siihen suruun, niin se tulee ihan toisenlaista. Se tulee semmoista, että vaikka se on kipua ja se on tuskaa, niin me kuitenkin tunnetaan, että meillä on toivo ja me ei olla täysin yksin siinä. Koska meillä kaikilla on opettelemista tässä, koska me ei olla kenties ikinä edes ymmärretty, että tämmöistä voi olla, että näin voi tehdä. Ja joskus me ollaan koettu, että menetys ja tuska, mitä on tapahtunut, että joku meidän rakas on kuollut tai me ollaan menetetty jotain kallisarvoista tai kallisarvoisia ihmissuhteita muuten, niin on sillä tavalla, että me niin kuin kenties on koettu, että ne on rangaistuksia meitä kohtaan niin kuin Javelta, tai, joka johtaa siihen, että me ei niin kuin käännytä hänen puoleensa, tai me ei vaan niin kuin ymmärretä, että niinkin voisi tehdä. Ja se on sellainen asia, mitä jokainen meistä voi opetella näissä asioissa, kun me käydään läpi surua. Ja pyhä henki on myös se, joka valaisee näitä hyviä uutisia, jotka me löydetään Jesaja 61 ja 1-3. Eli Elohimin Adonain ruah on minun päälläni, sillä Adonai on voinut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista, julistamaan Adonain suosion vuotta ja meidän Elohimimme koston päivää. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän, juhlapäinen tuhkan sijaan, antamaan heille iloöljyä murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ja heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Adonain istutukseksi, hänen kirkkautensa ilmoittamiseksi. Wow. Eli otetaan nämä hyvät uutiset ensiksi meille itsellemme, niin kuin puhuttiin viimeksi. Että me voitaisiin olla niitä, jotka vie ne hyvät uutiset muille. Koska jos me ei oteta niitä itsellemme, niin miten ihmeessä me voitaisiin edustaa häntä ja tuoda näitä hyviä uutisia muille, kun me ollaan surun murtamat ja taakoittamat. Ja me ei olla saatu kokea sitä itsellemme. Siitä puhuttiin viimeksi. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että meistä tulee näitä, jotka julistaa näitä hyviä uutisia toisille. Ja niin kuin me ollaan nyt opittu jo, niin suru on yhteisöllinen asia, se on yhteisön asia, se ei ole yksityinen asia. Me täytyy tässä kulkea ihan täysin vastaan niin kuin meidän länsimaista kulttuuria, joka on opettanut meidät suremaan ihan yksin. Esimerkkinä siitä Johannes 11.31. Juutalaiset, jotka olivat huoneessa Marian kanssa, eli Mirjamin kanssa häntä lohduttamassa, näkivät hänen nousevan nopeasti ja lähtevän ulos. Silloin he seurasivat häntä, koska luulivat hänen menevän haudalle itkemään.
Eli mitä käytännössä oli käynnissä oli, että Jeshuan opetuslapset suri yhdessä. He istuivat Shivaa, eli tämmöistä 7 päivän surujaksoa yhdessä. Ja tämä käytäntö on poimittu itse asiassa Jobin kirjasta, milloin Job tämän suuren katastrofin, surun ja menetyksen jälkeen hänen ystävänsä tuli ja istui hänen kanssaan sanomatta sanaakaan 7 päivää. Mutta se ei tarkoita tietenkään sitä automaattisesti, että pitää olla 7 päivää hiljaa, mutta se tarkoittaa sitä, että istutaan ne 7 päivää surevan kanssa ja tuodaan ruokaa ja autetaan häntä ja kuunnellaan ja muistellaan ja ollaan läsnä siinä. Ja se on jotakin, mitä todella me kipeästi tarvitaan länsimaissa, voidaksemme terveellisesti tätä surua ja terveellä tavalla ennen kaikkea käsitellä ja päästä eteenpäin. Että meillä olisi niitä rakastavia lähimmäisiä, jotka tulisi ja välittäisi meistä. Ja mä olen nähnyt, että esimerkiksi eritrealaiset, niin toisista kulttuureista tulevat, enemmän yhteisökulttuureista tulevat, käytännössä toimittaa tätä tapaa ja he kokoontuvat yhteen ja niin kuin sukulaisia tulee ja surraan yhdessä. Ja se on hirvittävän suuri lohdutus sen sijaan, että jää ihan yksin. Markus 16, 9 ja 10 sieltä, kun Jeshua oli varhain viikon ensimmäisenä päivänä noussut kuolleista, hän ilmestyi ensiksi Magdalan Marjalle, josta hän oli ainut ulos 7 riivaajaa. Tämä lähti ja vei sanan niille, jotka olivat olleet Jeshuan kanssa ja nyt murehtivat ja itkivät. Me nähdään, että he olivat kaikki yhdessä ja samassa paikassa murehtimassa ja itkemässä. Roomalais 12.15 kehottaa meitä itkekää itkevien kanssa ja iloitkaa iloitsevien kanssa. Amen. Joten tehdään pieni kertaus tässä kohtaa ja sitä ennen mä haluan katsoa, onko kukaan kirjoittanut teistä jotakin tänne. Ja mä huomasin, että jotakin oli kirjoitettu aikaisemmin ja mä näin loppuun saattamisesta. Mä luen täältä ilman nimiä. Hautasin isäni tänä aamuna. Laitoin maahan hautausmaalla hänen kuvansa ja hänen sukunsa perhehautakiven taakse, kuten Pyhä Henki neuvoi minua tekemään. Tiesin, että isättömyysasia tuli päätökseen. Isä vahvisti asian antamalla tapulin kellojen lyödä 3 kertaa. Hauta oli kellotapulin lähellä. Parantava itku seurasi. Ilo. Halleluja. Wow. Wow, wow, wow. Siinä on loppuun saattaminen, joka nyt on johtamassa siihen, että se padottu suru alkaa vapautua sieltä tulla ulos. Anna kaikkien muidenkin tunteiden, mitä siellä voi olla liittyen tähän, anna niille kaikille myöskin lupa ja anna niiden tulla, koska sitten loppujen lopuksi alkaa tulemaan myöskin ilo. Wow, tämä on todella, todella parantavaa. Sitten toinen huomaan, että aikanaan isäni ja äitini kuoltua sekä muitakin sukulaisia en ole osannut oikeasti surra joku torjunta minussa. Joo, mä ymmärrän. Meillä on niitä sellaisia niin kuin tekijöitä, jotka ikään kuin estää, kieltää. Joskus ne on meissä itsessämme, joskus me koetaan, että ne on meidän ulkopuolella, meidän olosuhteissa. Kenties me koetaan, että meillä ei ole aikaa, paikkaa, tilaa, lupaa sille. Ja joskus me ei edes osata surra. Me luullaan sillä tavalla, että me ei osata surra, mutta siellä voi olla niin monia tekijöitä. Ja mä uskon, että Jahve tekee työtänsä sinussa, että sä pääset siihen pisteeseen, että sä pääset suremaan kerta kaikkiaan niitä asioita, mitä ei ole pystynyt suremaan niin kuin ajallaan. Amen. Laittakaa vaan sinne, jos haluatte jakaa, niin laittakaa ihan vapaasti sinne milloin tahansa. Se on tosi voimakasta, kun me tullaan esiin asioiden kanssa ja saadaan jakaa niitä toinen toisillemme. Nyt kerrotaan ihan lyhyesti, mikä nyt on suru, ennen kuin mennään sitten niihin surun vaiheisiin. Ja luen lyhyesti tästä vielä kertauksen omaisesti. Suru on kokemus, joka liittyy menetyksen käsittelyyn. Useimmat meistä ajattelevat surun tapahtuvan läheisen kuoleman jälkeisenä tuskallisena aikana, mutta suru voi kuitenkin liittyä mihin tahansa tapahtumaan, joka häiritsee tai haastaa normaalituntemuksiamme tai itsemme. Tähän kuuluu myös meitä määrittelevien yhteyksien menettäminen.
Ja tämä on monesti sellaista, mitä me ei niin kuin tiedosteta oikein, että tämä voi olla näin todella. Että jos me menetetään joku yhteys tai joku ihmissuhde, että sekin on surun aiheuttaja. Meillä oli tuossa sellainen tilanne keväällä, missä tuli kaikenlaista sotkua, ei niin kuin ihan meidän ryhmän sisällä, mutta niin kuin ihmisten taholta, joo kyllä ryhmän sisällä, kun ihmiset alkoi niin kuin käymään vastaan ja alkoi puhumaan pahaa ja puhumaan valheita ja spekuloimaan. Ja meidän ryhmästä niin kuin jouduttiin irrottamaan käytännössä pois ihmisiä. Mitään ei tapahdu Javen sallimatta. Hän on kaikkivaltias, hän on suvereeni, hän on hallitsija ja hän on suurempi kuin mikään. Vihollinen on pelkästään niin kuin, käytännössä palvelukoira, jos näin voisi sanoa. Ja me käydään niin kuin läpi sellaisia asioita, mistä me ei aina löydetä niin kuin selitystä. Ja samanaikaisesti kun tapahtui mun jalka murtu, auto kolaroitiin tai siihen perutti joku. Nämä oli tiettyjä sellaisia menetyksiä, kaikki näistä koetuksia, vaikeita asioita, pahat puheet ja petokset selän takana, ryhmä säpäleiksi, Aster kuoli. Koko niin kuin kevät-talvi oli sellaista, niin kuin, että ei yhtään tippaa lisää tänne. Että niin kuin menetystä ja koetteluja ja murhetta ja suruja, niin kuin, se mitä tapahtui, niin kuin automaattisesti meissä monesti tapahtuu on se, että mikä mussa on vikana, tai mitä mä oon tehnyt väärin, tai missä tämä nyt menee pieleen. Ja kuitenkaan niin kuin esimerkiksi Jobinkin tilanteessa, niin ei ollut mitään, mihin voisi laittaa sormensa ja sanoa, että tässä sun synti on, ja sen takia kaikki tämä tapahtuu. Ja meissä ihmisissä asuu tällainen niin kuin sormella osoittelu ja tällainen, niin kuin, että jos joku käy läpi kärsimyksiä, on varsinkin sarja-asioita, jotka niin kuin kaikki menee, niin siinä oli vielä se, että miksi kaikki sairastuu ja miksi kaikki on sairaana. Ja kaikki, jotka tuli kokoontumiseen, niin kaikki sairastui. Ja se täytyy olla sen johtajan syytä, sen täytyy olla apostolin syytä. Meissä asuu tällainen Jobin ystävä joissakin. Ja monesti, jos me ollaan ihan rehellisiä itsellemme, meissä asuu kaikissa sellainen. Ja me pyritään niin löytää syitä ja syntipukkeja. Me pyritään löytämään niitä itsestämme, mutta myöskin muista. Minkä takia arkkipiispan poika kuoli ja hänen tyttärensä kamppailee? Täytyy olla jotakin vikaa. Mutta ei. Tämä on kokonaan täydellisesti väärä ajattelumalli. Me nähdään se, kun me tarkastellaan Jobin kirjaa. Me ollaan täynnä oma vanhurskautta ja täynnä tuomiohenkeä. Monesti niin pitkään, kunnes me itse kohdataan kärsimyksiä, kohdataan tällaisia vaikeuksia, sarja, kohdataan menetyksiä, kohdataan niin kuin kaikkea sitä, voisiko sanoa, elämän raadollisuutta. Ja sitten kun me ollaan kohdattu näitä asioita ja opittu jotakin Javeesta lisää, tultu kenties läheisempään suhteeseen hänen kanssaan, nähty kenties, että meissä asukin vielä tämmöinen oma vanhurskaus, mitä me inhotaan niin syvästi. Niin meistä lähtee nimittäin pois tämmöinen sormella osoittelu, ja meihin tulee sen tilalle. Ja tämä on just se, mitä Jave tahtoo tehdä meissä. Meihin tulee sen tilalle myötätunto. Että joku kokee menetyksiä ja tappioita ja ahdistusta, jotka meissä nouseekin myötätunto sen sijaan, että me ruvetaan etsiä sitä syytä ja osoittelemaan sormella. Ja tätä Jave tahtoo, että meissä on. Meissä on myötätunto. Että meillä on Jeshuan kaltaisuus meissä, joka sääli ja suree toisia menetyksen keskellä. Eli tähän suruun voi liittyä siis erilaiset asiat, jotka voi tuottaa sitä. Työpaikan menettäminen, vangitseminen, alkoholi- ja huumeriippuvuus, seurakunnan menettäminen, hengellisen johtajan menettäminen, neitsyyden menettäminen ennen avioliittoa, abortti keskenmeno, ero, avioero, kaikki ne. Ja niin monet muut, mitä ei vielä mainittu tässä listassa. Nyt tässä niin kuin hyvä muistaa on se, että me saatetaan kokea voimakkaiden ja hyvin vaikeiden tunteiden aaltoja, jotka vaihtelee syvästä surusta, tyhjyydestä, epätoivosta, järkytykseen ja turtumukseen, syyllisyyteen ja katumukseen. Saatat raivostua läheisesi kuolemaan johtaneista olosuhteista. Saatat kohdistaa vihaa itseesi, lääkäreihin,
muihin läheisiin tai Elohimiin itsensä. Eli kaikki tämä kuuluu kuvaan. Nyt normaali suru on semmoista, mistä me päästään läpi ja yli. Myöskään se ei sisällä mitään aikarajaa, ei voida sanoa, että tämä suru nyt on kestää nyt 3 kuukautta ja sitten se pitää olla niin kuin surtu valmiiksi, sitten ei enää täällä mitään pillitetä. Se on myös semmoista, mitä niin kuin ihmiset voi laittaa, ja me voidaan välillä laittaa itse itsellemme näitä vaatimuksia, että minä aikana tästä nyt pitäisi olla yli. Mulle henkilökohtaisesti oli hirveän vapauttavaa, kun arkkipiispa seminaarissa sanoi, että niin kuin 2. vuosi ja 3. vuosi ja voi surra vielä 10 vuoden päästäkin, voi tulla sellaisia ajanjaksoja, missä tuntee surua ja tuskaa. Et ei sitä tarvikaan olla päässyt yli muutaman kuukauden jälkeen. Et ei ole mitään vikana. Ei ole vikana meidän uskossa, ei ole vikana meidän tunteissa, ei ole vikana meissä. Eikä ole edes vikana siinä, etteikö olisi antanut anteeksi. Koska anteeksianto on aina valinta. Mutta tunteiden käsitteleminen ja asioiden kokeminen kokonaan toinen asia. Anteeksianto antaa meille vapauden päästä ulos mahdollisesti katkeruuden vankilasta ja on erittäin tervehdyttävä asia tehdä, mutta se on aina valinta. Se ei koskaan ole tunnekysymys. Mutta se ei tule johtaa siihen, että meidän tunteetkin parantuu. Jos emme sitä tehdä, niin me tullaan aina olemaan myrkyllisiä katkeruudessa. Ja sana sanoo, että varokaa, ettei mikään katkeruuden juuri pääse niin kuin tekemään teissä niin kuin kasvua ja juurtumaan meihin, koska se niin kuin, miten sanon, se saastuttaa monet teistä. Eli normaaliin suruun kuuluu se, että sillä ei ole aikarajaa, ja me tunnetaan erilaisia näitä tunteita, mitä mainitsin aikaisemmin. Erilaisia käyttäytymismalleja voi esiintyä, ruumiillista ahdistusta, voi olla syyllisyyttä, vihamielisyyttä, vainajan kuvan mietiskelyä, kyvyttömyyttä toimia samalla tavalla kuin ennen sitä menetystä ja näin edespäin. Mutta sitten on toinen suru, joka on vaikea suru, hyvin, hyvin vaikea suru. Ja se tarkoittaa, että ei pääse niinku sen yli ollenkaan, vaan jää niinku semmoinen monimutkainen suruhäiriö siitä ja semmoinen komplikatiivinen, semmoinen vaikea suru, jossa niinku ne tuskalliset tunteet on niin pitkäkestoisia ja voimakkaita, että sinulla on vaikea toipua siitä menetyksestä ja jatkaa omaa elämääsi. Lääketieteellinen selitys sille, miksi surussa on kipua, on tämä. Kipu johtuu siitä, että suruprosessin aikana vapautuu liikaa stressihormoneja. Nämä tainnuttavat tehokkaasti lihakset, joihin ne joutuvat kosketuksiin. Stressihormonit vaikuttavat elimistöön samalla tavalla kuin murtuneen sydämen oireyhtymä. Ja koska me kaikki käydään läpi surua ja menetyksiä, niin sen takia meidän on äärimmäisen tärkeää samastua suruun ja menetykseen. Ja meidän täytyy tämä tabu selättää niin, ettei se enää ole tabu meille. Että me tullaan siihen pisteeseen, että me pystytään kestämään toisten menetystä ja surua. Totta kai se tie siihen on se, että me ensiksi aletaan kestämään sitä itse ja kohtaamaan sitä todella. Halleluja. Puhutaan siitä, että minkälaisia testejä kukakin teistä on kokenut. Saatte laittaa sinne chattiruutuun erilaisia kommentteja tästä, koska suru ja menetys monesti voi myöskin olla sitä, että me koetaan, että nämä haastaa meitä, nämä testaa meitä ja ne ei ole mitään kivoja asioita, mitä tapahtuu. Minkälaisia menetyksiä teillä on ollut? Ja mä voin antaa muutamia esimerkkejä siitä nyt näiden päälle, mitä on muutenkin jo tässä puhuttu. Esimerkiksi erityyppiset petokset, läheisten kuolemantapaukset, siitä on nyt puhuttu. Puolison alkoholismi esimerkiksi, myös huumeiden käyttö, ystävän poismeno, hyväksikäyttö, auto-onnettomuus tai joku muunlainen onnettomuus, lapsen kuolema, tiimin tai ryhmän jäsenen menettäminen jonkun syyn takia, esimerkiksi jonkun sukulaisen selän kääntäminen sinulle
koska sulla on sellainen usko, kun sulla on. Nämä on kaikki satuttavia kokemuksia. Nämä on kaikki sellaisia, jotka aiheuttaa kipua. Ja monesti meillä myöskin sitten aiheutuu se, että meillä tulee syyllisyys. Ja me aletaan niin kuin syyttää itseämme näistä asioista. Et kenties sen takia, koska mä nyt tein näin, niin tapahtui näin. Ja se on semmoinen suo, mistä ei sitten välttämättä pääsekään niin helposti ylös. Varsinkin kun ihmiset vielä niin kuin laittaa lisää vettä myllyyn ja niin kuin rupeaa kyselemään, että mikä niin kuin sussa on ikään kuin vikana, kun sulle tapahtuu näitä asioita. Ja me jäädään sen alle ja me ruvetaan miettimään, että niin, mikäköhän minussa nyt on vikana. Mulla oli sellainen tosi kivulias kokemus, että jaan tässä ensiksi paljon aikaisemmin elämässä, joskus 25 vuotta sitten ehkä. Yksi henkilö yhden toisen henkilön kanssa, joka oli erittäin läheinen mulle, niin pohdiskeli sitä, että mikäköhän tuossa sanassa on niin kuin vikana. Kun siinä on ihan selvästi jotakin siinä on vikana, mutta he otti niin kuin aikaa oikein tuntikaupalla miettimään sitä, että mikä minussa on vikana. Ja ei ollut tapahtunut mitään tiettyä tapahtumaa tai mä en ollut tehnyt jotakin tiettyä vääryyttä tai mitään tämmöistä, vaan ylipäänsä vaan, että ruodittiin sitä, että mikä mun persoonassa on niin kuin vikana. Ja nämä henkilöt otti aikaa sitten keskustellakseen tätä asiaa. Ja sitten tämä toinen henkilö tuli mulle ja sanoi, että me ollaan nyt mietitty sitä, että mikä sussa oikein on vikana. Mutta me ei olla vielä niin kuin keksitty sitä, mikä se on, mutta meidän täytyy istua vielä vähän pidempään ja miettiä sitä. Että sitten kun me tullaan siihen johtopäätökseen, niin me tullaan kertomaan sulle. Ja mä tunsin niin kuin ihan hirvittävää tuskaa. Mutta mä olin niin pelokas siihen aikaan, että mä en uskaltanut sanoa, että ootteko te ihan niin kuin kunnossa, että eihän tämä ole ihan normaalia, mitä te teette. Että niin kuin, se on moi ja vaan lähtee paikasta. Mä olin niin pelokas ja niin ihmispelkonen ja sellainen, että mä jäin vaan sen alle ja annoin vaan niin kuin, tämän asian vaan niin kuin velloa. Ja koko yön he vello sitä asiaa, että mikä minussa on vikana. Ja aamuun mennessä he ei ollut saanut vielä mitään niin kuin selväksi, mutta he puhuvat pahaa minusta. Ja nyt kun mä kerron teille tätä, niin tämä tuli pintaan. Tämä muistin yhtäkkiä. Ja sekin on yhdenlainen suru. Se on niin kuin surua siitä, että kokee, että joku kääntää selkänsä tällä tavalla ja puhuu pahaa. Me ollaan varmaan koettu tätä enemmän ja vähemmän niin kuin kaikki. Ja se voi olla kivuliasta, kun me ollaan tultu esimerkiksi Sionin evankeliumiin. Ja ne, jotka ei ole tullut ja hyväksynyt sitä, ei ole tullut ja hyväksynyt sitä, mitä me uskotaan, mikä meille on rakasta ja tärkeää. Ja alkanut puhumaan meistä pahaa, että kenties me ollaan harhaoppisia ja kenties me ollaan lahkolaisia ja me ollaan ihan hukassa ja me ollaan ihan lainalla ja kaikki tämä. Sekin sattuu. Sekin on tuska ja suru. Varsinkin, jos ne meidän rakkaimmat ei ota sitä vastaan. Jos varsinkin me koetaan, että me menetetään meidän rakkaimmat sen takia, että me vaelletaan tällä tiellä. Se on kipu. Se on kipu. Se on suru ja se on menetys. Me tiedetään sitä, että Joshua lupasi, että miekka tulee tulemaan perheisiin. Ja hän tulee niin kuin, tekemään erottelun niiden välillä, jotka oikeasti vaeltaa tässä totuudessa ja niiden välillä, jotka ei sitä tee. Siitä huolimatta se on kipu. Mitä me tehdään sillä kivulla? Jäädäänkö me siihen yksin? Jäädäänkö me kantamaan sitä yksin? Vai otetaanko me pyhänkin mukaan ja sanotaan, että hei, tämä on vaikeaa tämä Sionin tiellä vaeltaminen. Et mä tunnen, että mä oon joutunut yksin tähän. Mä oon tuntunut, että mä oon joutunut menettämään ihmisiä. Että me siinäkin tilanteessa niin tullaan rehelliseksi itsellemme, eikä niin kuin vaan yritä, että joo, mutta tämä on kuitenkin oikein, okei, ne ei tule, no sitten ei voi mitään. Monesti me saadaan niin kuin katkeroitua saman aikaan tuntea itsemme niin paljon paremmiksi ja ajatella, että no meillä on se oikea oppi, että okei, ne jätti meidät, mutta mitä sitten, ne on ihan harhassa itse. Ja meillä ei ole yhtäkkiä olekaan mitään myötätuntoa heitä kohtaan, vaan me tunnetaan itsemme oma hyväiseksi, me tunnetaan, että me ollaan parempia. Ja monesti meidän niin kuin omaa tuskaa pyritään niin kuin kätkemään tämmöisillä kaikilla. Ja me ylpistytään ihan huomaamatta. Mutta siellä alla onkin tuska ja siellä on menetys. Ja se, että kipu siitä, että ne rakkaat ei ottanut vastaan sitä, ne ei kuunnellut sua. Se, mitä sä kerrot, niille ei ollutkaan tärkeää. Minkälaisia tuntemuksia teillä on? Minkälaisia kipuja te olette käynyt läpi? Minkälaisia menetyksiä? Sitä mä haluaisin kuulla. Mä haluaisin kuulla jokaiselta jonkun kommentin sinne chattiin. Ja ennen kuin mä niitä rupean katsomaan vähän lähemmin, niin
niin mä haluan vielä jakaa tämän. Niin kauan kuin me säilytetään kipua ja kätketään se, niin me ajaudutaan erilaisiin riippuvaisuuksiin. Se voi olla mitä vaan, mistä me tullaan riippuvaisia. Se voi olla itsemme viihdyttäminen, se voi olla syöminen, se voi olla nukkuminen, se voi olla alkoholi, huumeet, nikotiini, se voi olla porno, se voi olla työnarkomania, se voi olla aivan mitä vaan. Me yritetään turruttaa sitä kipua, eikä me edes tiedetä, että me ollaan ihan kivuissamme. Me yritetään turruttaa sitä tiettyä pahaa oloa jollakin tavalla. Ja jos me ei tulla sen kivun kanssa esiin ja uskalleta tuoda sitä pöydälle ja uskalleta tuoda sitä valoa ja sanoa, että näin on asiat minusta, niin me jäädään tiettyyn tilaan aina, eikä me voida täydellisesti parantua. Me tiedetään, että Jeesus on tullut ja hän on tehnyt kaiken meidän puolesta. Parantuminen on valmis, mutta miksi me ei parannuta? Olisiko joku pala tässäkin sillä, että me ei tulla oikeasti valoon, me ei tunnisteta meidän surua, mikä meidän sisälle on jäänyt joistakin tapahtumista. Ja jos me luullaan, että me voidaan käydä kaikki yksin läpi, niin monetkin sanoo, että minä käyn vaan Herran kanssa näitä, minä juttelen vaan sinne yläkertaan. Niin me mielellään haluttaisiin tehdä, mutta kun se ei toimi sillä tavalla. Muistuttaen taas uudestaan sitä Jesaja 53 kohtaa, että läheisessä yhteydessä häneen ja hänen ystäviinsä ja hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Eli nämä kaikki elementit tarvitaan siellä. Läheinen yhteys häneen, läheinen yhteys hänen ystäviinsä ja hänen haavansa. Ja kun nämä on yhdessä, mitä tahansa voi tapahtua. Joten kun me ollaan tässä foorumissa nyt, niin yritetään nyt niin kuin käydä vastaan sitä valtavirtaa ja sitä tyypillistä reagointia ja sitä kätkeytymistä. Ja todeta, että jos me yritetään yksin jaksaa ja pärjätä ja selvitä ja surra, niin ei tule toimia. Me tarvitaan toinen toisiamme, me tarvitaan tätä seminaaria, me tarvitaan sitä rakkautta ja hyväksyntää, mikä on meidän välillä, mikä Pyhä Henki on antanut, mikä tulee luottamuksesta, sitä, että johtaja näyttää esimerkkiä. Ja me tarvitaan, että me tullaan valoon. Ja tämän sanoen nyt mä katson, mitä te sanotte. Koska mä olin itse samassa tilanteessa ihan hetki sitten, kun mä sain alkaa katsomaan, että mitä siellä nyt oikein on, mistä sitä surua on jäänyt jäljelle. Ja sieltä löytyy asioita. Löytyy yllättävän paljon sellaista asiaa, mitä luulisi, että no joo, ei tätä nyt välttämättä kerrota kaikille, mutta siellä se vaan kuitenkin on. Ja se oli vapauttavaa tehdä sitä. Mä katson nyt vähän, mitä te olette jakanut täällä ilman nimiä. 6 vuotta tuli isäni kuolemasta, edelleen tulee suru- ja kaipuuhetkiä. Ja se on hyvä, että tulee. Se on hyvä, että tulee, koska helposti mä ajatellaan, että no niin, 6 vuotta on mennyt, se pitäisi niin olla jo valmista, että ei kai tässä nyt enää mitään. Ja että sä sanot sen avoimesti on hirveän tervettä. Huomaan, että minulla on ollut murhetta toisten, nyt perheenjäsenten kärsimyksestä, mutta koen, että se on enemmänkin surua siitä, mitä ovat joutuneet käymään läpi. Varsinkin jos me itse aiheutetaan ja koetaan, että me ollaan aiheutettu jotain niin siitä, niin vielä suuremmalla syyllä. Myöskin myötätunto toisten puolesta on hirveän hyvä, kun se nousee meissä ja me pysytään itkevien kanssa. Esimerkiksi lapsen äidin puolesta siitä, mitä hän on joutunut lapsuudesta jo kärsimään omien vanhempiensa taholta. Amen. Siinä on myötätunto, siinä on samalla se oma ja sitten on se toisen. Ja ne voi mennä vähän niin kuin vuorottain tulla pintaan. Ja se on ihan hyvä, että se tapahtuu. Ja niin, kun me käydään niin kuin surua läpi, niin siinä käydään myöskin niin kuin monessa kerroksessa. Että se ei ole vain, että yksi joku putki ja sitä katsotaan, vaan siellä saattaa olla niin kuin useita henkilöitä nyt yhtä aikaa käynnissä. Useita suruprosesseja. Toinen ehkä vähän enemmän pinnassa, toinen ehkä vähän syvemmällä. Ne saattaa niin kuin kerroksiltaan nousta pintaan yhtäkkiä.